sika ja possu eivät ole ansainneet maailman kirjallisuudessa kovinkaan kunniakasta asemaa. Enemmän käytettynä haukkumasanana, moitteena, mutta myös suuressa mittakaavassa ravintona. Jotkut ajattelevat siasta, että sitä ei pidä syödä sen likaisuuden takia. Jotkut ovat sitä mieltä, että se on epäoikeudenmukaista, että me syömme sikoja. Siat ovat takuulla samaa mieltä, mutta tosiasiaksi jää ja sellaisena näyttää pysyvän, että sika syödään laajassa mittakaavassa, vaikkapa suurimpana vuoden juhlista jouluna, jolloin on rauhan ja ilon sanoma levitettävänä kansan keskuudessa, mutta ei kyllä sikojen keskuuteen. Meillä on täällä pari edustajaa sijoista. Mielenkiintoisia kappaleita ja mielenkiintoisia edustajia siitä syystä, että näillä sijoilla selvästi on jotain sanomatta, jotain sanomista, jotain mielessänsä, jota eivät pysty sanoiksi pukemaan, mutta joka kehon kielellä tulee kuitenkin hyvin ilmaistuksi. Ja mikä tässä tulee hyvin ilmaistuksi on taidevalajan ja muotin tekijän ja mallipuusepän korkea ammattitaito ja ymmärrys elävästä elämästä, myös sian elämästä. Nämä kaksi veijaria ovat sikoja Aasiassa. Siellä niitä on kasvateltu jo ainakin 5000 vuotta, ehkä varmaan paljon pitempäänkin, ja syöty. Ja siellä ne siat kuljeskelevat ympäriinsä usein pikkusten kyläpahasten laitamilla, kaduilla ja pihoilla, pelloilla ja niiden reunoilla. Joskus tulevat vähän liian lähellekin ihmisiä ja silloin niitä kyllä aika karskisti häädetään potkaisemalla virsulla kuonoon. Ja ne puheen lopuksi syödään. Tämän tarinan nämä siat kertovat erittäin taitavien tekijöittensä ansiosta hyvin seikkaperäisesti. Tämä emosika katsoo maahan, on peloissansa ja arka, mutta haluaisi tulla maistelemaan ruokaa näkemästänsä roskaläjästä, jossa varmaan pilkistää jotain vihreää ja mehevää, mutta pelkää, että taas tulee virsua kuonoon, taas potkitaan syrjään, mutta toisaalta ruokahalu on hyvä, syödä pitäisi. Kuitenkin tietää, että nehän loppujen lopuksi syö meikäläiset, sen lisäksi, että potkii matkan varrella. Niinpä katsetta ei kohoteta korkealle maasta, ei katsota suoraan silmiin, vaan toivotaan, että se piru ei nyt meitä huomaa tai välitä tällä kertaa. Vieressä on kuitenkin sitten lapsi, nuori possu, jonka elämäntaipale on vasta hyvin päässyt alkamaan. Äiti on imettänyt ja imettyksen yhteydessä kertonut, että sika on tämän luomakunnan huippu. Nuo muut, ne on itse asiassa luotu vaan meikäläisiä palvelemaan. Ja äiti jättää varmuuden vuoksi ja hyvän tahtoisuuttaan elämän tosiasiat vielä tässä vaiheessa nuorikollensa, nuorimmaisellensa kertomatta. Niinpä possu katsoo uhmakkaasti, avoimesti, suoraan silmiin näitä syömäreitä, joita hän ei vielä tunne. Näitä sikojen avustajia, jotka kantavat vettä sikojen juotavaksi ja täyttävät kaukalon joskus ihan makealla ruoalla. Niin että ilmiselvästi äitin puheet pitää paikkansa. Tämä on sikojen maailma ja nuo palvelee meitä. Tämmöisen tarinan upottaminen pronssiin on sitten jo aikamoinen temppu. Pronssivalulla, sillä on pitkät perinteet maailmassa.
se taisi olla niitä ensimmäisiä metalleita, joista onnistuttiin työkaluja tekemään, vaikka se ei siihen erityisen hyvin soveltunutkaan. Parhaiten näyttää pronssi puolustaneen paikkaansa ja ansainneen asemansa taidevaluissa, taideesineissä. Ja tässähän on selvästi kysymys taideesineistä, jotka muodollaan kertoo tarinan ja kertoo sian elämän kehon kielellä, kaikilla kielillä ymmärrettävässä muodossa.